Hyvää päivää! Hei, joulu on tulossa ja aika rauhoittua ja pikkasen täällä työmaallakin hiljentyy, mutta nyt on aika kiitokseen. Eli me halutaan sanoa iso kiitos kaikille meidän yhteistyökumppaneille sekä kalastustarvikepuolella että matkailupuolella. Samaan aikaan halutaan kiittää kaikkia teitä, jotka olette käyneet meidän tehtaan myymälässä sekä kalastuskursseilla. Ja iso kiitos kaikille meidän someseuraajille kannustavista kommenteista ja palautteista, ja ollaan me teidän avulla paljon kehityttykin. Ja hei, tänä vuonna me ei joulukortteja kirjoitella, koska me päätettiin antaa jouluiloa lahjan muodossa suoraan kohteeseen. Ja sen saa Konkarikodin lapset. Siellä on nuoria lapsia, jotka haluaa kalastaa. Ja me on sitten kasattu pöydällinen tavara, tässä on vavat ja vieheet ja haavit ja kaikki mahdollinen, mitä ikinä kalastukseen voi tarvita. Ja sitten talvi-illoiksi pistetään vähän tämmöistä, että saa itsekin niitä vieheitä sitoa. Ja tämän lahjan avulla me halutaan antaa semmoista konkreettista, mikä myös tuo iloa, vie raittiiseen ilmaa ja opettaa sitä omistajaansa. Ja tällaisen paketin me laitetaan ja viedään henkilökohtaisesti paikan päälle. Ja meille tulee siitä hyvä mieli ja mä toivon, että te tykkäätte tästä enemmän kuin siitä meidän lähettämästä joulukortista. Katri, onko tässä kaikki, mitä jouluun liittyy? Tässä on se tiivistettynä, mikä jouluun liittyy. Eli muistakaa teidän lähimmäistä. Viekää se naapurin mummo sinne joulukonserttiin tai hymyilkää siinä jouluaaton pitkässä kassajonossa sille sun vieruskaverille. Koska kaikista tärkeintä on, että välitetään lähimmäisestä, rakastetaan toinen toisiamme. Ja kuka on sun lähimmäinen? Se voi olla tää Olli tässä ja tää Jenssi tässä, mutta se voi olla se afrikkalainen lapsi siellä, joka tarvii sen yhden vuohen tai haluaa sen yhden puun sinne, että saadaan sielläkin asiat paremmalle tolalle. Eli valitse joku, mä pyydän sua, että valitse yksi sieltä sun läheltä. Ja hei, yksi kuka on sua lähellä, on suomalainen ruoantuottaja. Muista tänäkin jouluna syödä laadukasta, ihanaa, ravitsevaa suomalaista ruokaa nauttien. Ja pidä oikein hauska joulu. Näin se menee. Ja vielä maatalon tyttönä, näytä hauista. Tämmösiä sillä ruoalla saapii. Tietää mistä puhuu. Hei, rauhallista joulun aikaa, kiitoksia kuluneesta vuodesta ja kaikkea hyvää ja kireitä siimoja. Hyvää joulua! Ja sitten soitut sammuu, kaikki väki nukkuu, väki nukkuu. Öitten varjoon talon väki hukkuu, hukkuu. Tip-tap, tip-tap, tipe, tipe, tippu.